mihin sä halajat. Battle Royale. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Sinne. Okay. Mä halutaanko me rekoni vai... Käy se. Kaikki käy. Tuo kyllä menee todennäköisesti Boneyardiin, mutta... Sinne tulee väkeä. Mennään ehkä bunkkereille. Mulla ei ole loistavat aset, mutta toisaalta mä oon sitä mieltä, että ehkä se tulee meitä kohti. Tos. Cracki, downi. Täällä on kaveri takana. Hyvä. Vittu, me ollaan hyviä. Tulee meitä kohti, niin ammut tuolla menee. Pitäisikö pistää klusteria siihen? Anna mennä. Allied cluster strike inbound. Hähähähä, ei saanut loadouttiin. Pitäisikö mun laittaa precision seuraavat siihen? Ei, mut oota, että ne menee siihen, sille, no, että ne on matkalla siihen. Mä vähän etenen taaksepäin. Target mark, 7! Laitoin sen nyt, katsotaan tuleeko siihen. Strike 3-1, good copy. Strike inbound. Mä oon nyt se. Mä oon nyt silleen suht holleilla. Mä näen siihen mielestäni. Ne on tuolla. Jaunasin toisen bokkille. Pitäisikö hakea niitä stakkissa ilmaiseksi katakki? Siellä äijä menee tuolla. Moving. Contact. Jep. Toinen äijä menee tuolla auton luon. Mä etenen taaksepäin. Kaasu. Mä etenen vähän eteenpäin. Joo, toinen on kaasus. Okei. Okay. Tässä homma juttu on. Tuolla! Täällä ampuu kaksi äijä. No nyt on, toinen on siinä rekan päällä. Kräkkäsin. Auton päällä on yksi äijä, ampuu tähän edelleen. Joo, tosta tulee toinen. Toinen on kräkissin aidan vieressä. Downis. Toinen on crackis siellä. Downi. Mä tapoin toisen tähän boksin taas. Toinen on auto. Toinen selfa, joo. Tappo. Vittu, me ollaan hyviä. Ne pystyy jäämään tonne paloasemalle, mikä on meidän kannalta vähän nihkeetä. Ne on varmaan siellä sisällä. Mä katon torniin. Tos. Kyllä. Ups, mä vahingossa painoin stunniin. Jop, meni taakse. Sisällä on edelleen kaveri, mut se on korkeammalla, eli se leijailee. Missä sä oot? Toivottavasti se tulee tänne päin ja kuolee. Juu, tonne palolaitokselle. Mä haluun tippuu. No ihan saattaa varmasti vaan meidän alla. Kyllä. Mut kunhan meidän ei tarvitsis liikkuu. Isällä anna meidän liikkuu. Me voitettiin. Niillä on ainoa ylöstulo mahdollisuus tässä näin. Mä pistän klusterin tähän näin. Ja auton. Ajaa suoraan mun klusteriin, heh. Oi, mä hoitelin. Ball. Siellä on downis. Siinä. Mä haluun pistää precisioni, hei. Ainoa vaan ellei se tuu sieltä liekaa pitkin tuolta. That's how you fucking get it done. Vittu mikä peli, jumalauta. Siis mieti, kuinka kauan se eli siellä. Niin. Siellä oli varmaan... Mä haluaisin nähdä niinku oman kilkäminen. Tää on niinku toinen kerta, kun näin vissiin käy. Aika antikliimaksin ja sit samaan aikaan, että vittu se on edelleen hereillä siellä, missä se on? Niin, kun te sijoittu huonosti. Kumpi voitti meidän kisan, kumpi voitti kisan, kumpi voitti kisan? Ai niin, joo. Yes! Mut kato, damat aika tasois. Te alkaa tekee silleen, että molemmat tallentaa sen niinku pelin. Just ja niinku sä teit silloin se hienon muokkauksen, että molempien niinku...
kuvaa kahdesta kuvakulmasta ikään kuin. Se oli makea. Joo. Mäkin vaatii ihan helvetisti loppupeleissä, mutta mä en editoina sitä. Eli mä laitan niin niitä vaan niinku... Niin, mennäänkö me taas tonne bunkkereille? Niitä vaan. Tai siis saa päätä heitä mihin haluat. Joo, saat mennään vaan. Lähinnä se on nyt jotenkin toiminut meillä. Mä sinne takaisin. Miten vaan? Tosta on se kuka käynyt. Okei, no mä yritän saada sieltä aseen. Oranssi saa ei. Ai se meni sinne. Viis kaupalle mennään. Oi oi oi, mua ammuta, mua ammuta. Me takaa ammuta. Joo, southista. Ah, se on tornissa ole. Joo, tornis. Toi ei oo hirveen hyvä paikka. Ammu sitten tosta aukosta. Toi downis vai? Tässä on kaveri, tässä on kaveri. Mun alapuolella. Sä voit tulla rohkeasti tänne päin jo. Friendly loadout drop on the way. Nyt se yskii siellä. No voi vittu, sä sait siitäkin. Voi vittu. Mitäs me tehdään tolle autolle? Varmaan menee vaan läpi taas. Enemy droppaa. Ah, jäi tosta pois. Artbitti sanoo yksi. Yrittää tästä ylös. No antaa se melkein tulla vaikka ylös. Siinä on kaksi äijää. Yrittää hyppiä tossa noin. No mulla olisi niin hyvin. Sori mä. Meni. Vittu. Ai. Mä hiilaan. Oi. Vittu. Ei saatana. Vittu. Ah. Mä sain sen niinku molemmat crackiin. Mä sain molemmat crackiin, mutta se toinen on siinä ylhäällä ja toinen on vielä siellä alhaalla. Mä en päässyt kulakelle edes. Eiku niin, mä olin kulakeli jo. Ei, so fucking close. Sort them out or capture the objective. Siellä oikealla meni. Siellä. Oho! Vittu kun oli nätti killi. Heh! Miet vaan nyt ihan. Sun vasemmella ei voi olla ketään. Joten koko se sektori. Oho! Siellä juoksi, huomasi. Mä en nähnyt. No se on se, joka tappoi sut. Siinä on toinen kaveri kanssa. Kaks nadea sinne. Ei. Sniikkaa niitä taustaa vaan, joo. Eka toinen down ja sit. Kato, missä toinen on. Missä toinen on? Juoksi edes. Snipu vaan. Kato, ettei sieltä ylhäältä tuu ketään sun kavereita. Hyvä. Jatka matkaa, hyvä. Se otettiin taas. Hyvä. Light up. Aloitte sit tuu sieltä ulos. 2-2. Tai sit 1-1, anteeks. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Ei!
Siitä, C4:sta jotain. Älä räjätä vielä. Yes! Oh yes! Oh yes! Kyllä! Vittu, kun vähän tärisyttää. Jumalauta! Vittu, kun toi oli hyvin pelattu. Oho! 2 voittoa peräkkäin. Ui! Jumas kuikkeli. Sulla oli vähän enemmän tällä kertaa killei toki. Vittu, kun se kuumotti sitä aika monen kertaa se saatana auto. Bunkkeri. Mennään vaan. Taas näyttää ihan samalta tää ympyrätyyli. Voitais hakea se. Oh. Näet sä yhtään missä helo menee? Tonne katolle. Ne tuli tähän bunkkeri toiselle puolelle. Okei, pääsit sä karkuun sieltä? Sieltä. Joo. Tos. Downi. Täällä toinen on kaks äijää. Toinen äijä siihen. Niillä on ihan paskattaamat molemmille. Mis ne on? Voitin. Mulla on nytte. Teet säilössä. Tarviko apua? Näet sä, mulla on bazooka. Siinä kutee. Mulla oli näkään shotgun kutee. Mene tos. Onks se siis sisä? No niin, hyvä. Se hävis. 41 metriä. Se on ulkopuolella. Miss? Tuolla menee kaksi äijää. Päkki toinen. Näetkö sä niitä? Toinen on tappo. Toinen on sen. Missä se on? Eli toisella puolella. Miss? Hyvä. Tuo varoituksena hänelle. Kiikari on siellä bunkkerin alaosassa. Downi. Siihen kiikari siis. Se toinen, okei. Okay. Mäkin hyökkäin. Tossa toinen. Backi. Destroyed vehicle. Puske. Ai vittu, se sai mut. Se on ihan crackis se joka oli siellä autolla. Se on ihan siis one shotti. Ketään missään, mitä helvetti. Vähän pelottava hiljas nyt. Siellä. Kaks äijää. Jos ne yrittää... Aha! Täällä oikealla mäes, joo. Joo, hyvä mäestä. Vittu hyvä spotti. Hard rotate suoraan niitten niskaa. Ne yrittää sieltä alhaalta snipua. Ota se lähempi eka. Hyvä. 2-1-1. Katsokaa, onko täällä precisioni tai jotain, niin heitä sinne. Sen pitää tulla sieltä pois. Hyvä. Kyllä. Oh. Kolmas voitto tänään. Se oli kova. Pitää katsoa tota, jos varmaan sieltä houkut saatana mennä sit käydä. Niin. Saa ruokaa. Semmonen Matti se. Leadershipin sulle.
Pitäisikö mennä bunkkereille tai kohon? Saat mennä vaan. Luulen, että tulee joku muukin ottamaan, mutta mennään eka. Laskelut on kaupan kohdalla. Ees niinku hyppään. Kuka siellä tekee mitä? Heitit sä jotain? Toke. Toinen kaveri menee talon takaa. Kolme tiimiä, kuusi playeri. Tos! Siellä on kaveri! Ne on molemmat crackis. Toinen downis. Lusteri tulee. Tuolla. Kulutin. Hyvä. Mä yritän saada tän kamat. On taas täydet kaikki. Puske vähän täältä vasemmalle eteenpäin. Sotii siellä keskenään. Sinisestä jostain ampuu. Kaksi tiimiä, neljä playeria, kaksi kakkonen. Ne on sinisessä jossain. We're in safe zone. Watch for enemy. Contact! Okei. Okay. Ota vähän eteen. Downi. Tappo. Tos! Se on se puun takana. Se sai mut. Ei hitto, se pelas hyvin. Se on siinä. Näyttämä. Kyllä! Nyt sama. Halle fucking luja. Tänään me ollaan voitettu kaikki paitsi kolme.